kaikille! Eli mä tiedän, on nyt ollut pitkä aika, ettei ole tullut video. Ja jotkut teistä on ollut ihan silleen, että miksi et sä tee videoa? Ja mun on pakko sanoa, että mä oon ollut vaan laiska. Mä en oo vaan jaksanut laittaa sitä kameraa tohon ja alkaa kuvaa. Mä oon tehnyt kyllä pari kertaa, joo, videon. Mutta mä en oo ollut siihen itse tyytyväinen, joten en oo edes alkanut editoimaan. Sain tän videon nyt sitten YouTubeen, joka on hyvä. Ja tänään mä soitan prank callsia, tai no siis pilapuheluita. Mulla on täällä tämmönen pieni lista näistä, että mitä mä soitan. Mä soitan vain 4 eri aihetta. Okei, mä soitan Annille. Mä oon joskus huijannut sitä aikaisemmin, jota mä en tiedä uskoako se, mutta koitetaan. Moi. Moi, Anni. Tiedätkö, mua pelottaa siis, koska äiti sanoi, että niinku me saatetaan ehkä muuttaa, ja mä en halua muuttaa, koska sä oot niinku mulle ihan sikatärkeä. Ai mitä? Me muutetaan eikä... Mitä? Ai muuttaa. Mikä Iska sai Espanjasta parempia töitä. Siis silloin joku firma nyt siellä niinku nousee enemmän. Ei mä osais Espanjaa! Mä en tuu pärjään ilman sua, jos me muutetaan. Oh my god, mä voin itkeä. Oh my god. Mut se ei oo vielä niinku varmaa, mutta se on niinku silleen, että ehkä seuraavan vuoden puolella siitä jossain kohtaa. Oh my god. Tulisit sä moikkaa mua? Joo, mut Anni, mä kuvaan YouTube-video. Ai kuvaat. Joo, mä en oo muuttamassa minnekään. Anteeksi! Oh my god, mä voin itkeä niin. Mut hei, sä pääsit mun YouTube-videolle kerrankin. Oh my god, mä oon sekainen. Anteeksi, mä oon pahoillani. Joo, ei mitään, moikka. Moikka! Oo, se alkoi itkemään. Mä saan jonkun itkemään mun prank callilla. Mä soitan mun kaverille Ellalle. Moi! Moi. Niin mä mietin vaan, kun mä kuulin siis, mä en nyt tiedä onko se totta, mutta mä haluaisin vaan niinku kuulla tän ehkä sun suusta. Mutta Anni sanoi jotain, että sä olisit puhunut musta pahaa, niin oot sä puhunut? Koska siis jos sä oot puhunut, niin please lopeta. Ai kuka sanoo? Anni. Tai mä en tiedä, Anni oli kai kuullut joltain Alisalta tai jotain. Siis, mun pitää kyllä soittaa, koska mä en niinku, mä voin ihan sanoa, että mä en niinku oikeesti tiedä niinku, siis niinku, että mikä toi juttu on. Mä kuvaan videoa. Ai hä? Mä kuvaan videoa, mä en oo oikeesti kuullut mitään. Mä ajattelinkin. Joo, anteeksi häiriö, mut... Joo, ei mitään. Moikka! Joo, moikka. Okei, mä siirryn seuraavaan. Mä soitan mun kaverille Lotalle. Mä en niinku oikeesti tiedä uskooko se tätä, mutta... Koitetaan. Moi. Moi! Hei missä sä oot? Kai. Mitä? Missä sä oot? Mulla on pieni paniikki. Tuvalla. Joo, siis mä en tiedä miten mä sanon tän mun äidille tai kenellekään, mut mulla kävi vähän moka. Mikä? Mä olin Koskarissa ja sitten mä vähän niinku mä en tiedä mikä mulle tuli, mutta mä menin rikkoon sen yhden ikkunan. Ja nyt mä oon vähän niinku kohta kuulusteltavana siitä. Mitä Anna? Mitä sä... Siis... Sä sanot Tuukalle? Mitä? Sä sanot Tuukalle? Joo. Mä laitan kai. Se on yksi rikko Koskarissa ikkuna, että se on kuulusteltavana siitä. Mitä? Niin. No siis mä en tiedä, mulla vaan jotenkin yhtäkkiä, mä en tiedä mitä mä tein ja mä joudun tyyliin maksaa ja se maksoi tyyliin ihan sikana. No niin siis mitä sä teit?
Siis mä en tiedä, mä vaan sekosin ihan. Ja siis mä rikoin melkein kokonaisen sellaisen lasin. Oh my god, Anna. No, joo, Missä sä oot kuullut täällä? No jossain täällä takahuoneissa. Että nää sanoo, että nää soittaa, niinku, että mä joudun ehkä menee selvittämään tätä asiaa tonne poliisilaitokselle. Koska... Oh my god. Joo, mä oon ihan paniikissa, mitä mä teen? Ootko sä sun vanhemmille vieläkään? No en, koska siis mun pitäisi soittaa niille kohta. No oli silleen, että me soitetaan, jos sä et soita. Ja noi tulee kohta tänne takaisin. Oliko ne kauhean vihaisia? No oli. Kuka menee rikkomaan lasin koskarissa? Naurat sä? Mä en voi. Oliko se vahinko? Ei ollu! Millä sä rikoit sen? Jalalla ja repulla. Oikeesti? Joo. Oh. Sano terveiset YouTubeen. Oh my god! Anna! Siis sä uskoit, että mä olisin oikeesti mennyt rikkoon koskarissa joku lasi. Joo, se ei koskaan ikinä. Se on aika normaali. Mä en itse asiassa yllättynyt paljon. Mä uskoin. Mutta voi. Moikka! Joo, toi onnistui itse asiassa aika hyvin. Mä oon aika ylpeä. Toivon, että te nyt nautitte tästä videosta. Mut joo. Mä en tiedä mitä seuraavalla kerralla tulee, mikä video tulee ja milloin tulee, mutta mä koitan tehdä mahdollisimman pian. Ja kiitos kaikille ihanille tilaajille, jotka ootte pysynyt mun tilaajana, vaikka mä en oo tehnyt videoita vähän aikaan. Ja muistakaa laittaa peukut ylös ja... Oho, mä löin mun kädet on. Ja saa jakaa ja pitää jakaa. Ja. Menkää seuraan Instagramissa. Se on Anna Vaarala kaikki yhteen ja pienellä. Ja mitäs mulla vielä? Jos et tilaa vielä, niin tilaa. Tai niin kuin alat tilaamaan, se nappi on jossain tuolla. Okei, joo. Kiva kun katoit ja joo, nähdään seuraavalla kerralla toivottavasti. Moikka!